Niin, kun mä ajattelen syöpää tänä päivänä, niin jotenkin se vaan tuo mieleen, miten haurasta elämä on. Mun oma isä menehtyi vatsasyöpään 57-vuotiaana. Siellä saattohoidossa muista, että me jaettiin, niin kuin, se oli siinä omassa sairaalasängyssä ja mä olin siinä vieressä kainalossa. Ja joka kerta, kun menin käymään, niin hän on niin kuin, aina niin kuin ohkaisempi joka kerta. Siitä on jo noin 15 vuotta, eli mä olin aika nuori, kun mun isä kuoli. Ja mä oon ollut aina isän tyttö ja tosi läheinen mun isän kanssa. Ja siis mä muistan, että mä ajattelin, että niin kuin silloin mun lapsuus loppui. Olin mä yli 20, mutta tavallaan että siihen saakka mä olin ollut aika lapsia ja niin kuin jotenkin omastakin elämästä hävisi semmoinen luottamus, kaikki aina menee hyvin, niin sitä ei ole enää olemassa sen jälkeen. Lämmittää mieltä aina, kun mä näen, että joku kantaa roosanauhan. Mä tiedän, että se on ihminen, joka välittää. Ja sitten myös ajattelen, kun mä näen sen, että okei, että tuota ihmistä niin syöpä on jollain lailla koskettanut. Että mä tunnen jonkinlaista myötätuntoa myös samalla. Halusin lähteä mukaan roosanauhakampanjaan, koska koen, että voin edes jollain lailla auttaa tai vaikuttaa asioihin. Edes ihan vähäsen. Mä tiedän, millaista on, kun joku läheinen sairastaa. Ja sen takia mä pidän tätä roosanauhakeräystä tosi tärkeänä. Mä toivon, että kenenkään ei tarvitsisi koskaan kuolla syöpään.